Siitä on nyt 26 vuotta, kun minä ostin tämän ensimmäisen podauslehteni ja se on juuri tämä lehti. Ja silloin minä ensimmäisen kerran kiinnostuin kehonrakennuksesta. Koskaan minä en kuitenkaan ajatellut silleen, että näyttäisin samanlaiselta kuin nämä jenkkimonsterit esimerkiksi, vaan se oli sitä, että halusi sitä omaa kroppaansa lihaksikkaammaksi ja vahvemmaksi. Ja nyt tässä tietysti kun on tullut kilpailtua vuodesta 2008 lähtien, niin kyllä sitä mielellään muistelee näitä ihan alkuaikoja, että silloin asioihin suhtautuu aivan eri tavalla mitä nykyisin. Että nykyisin tätä treeniä tekee lähinnä kisat mielessä ja silloin alkuvaiheessa se oli lähinnä sitä, että miten saa penkkipunnerustulosta nostettua ja pientä kilpailua kavereiden kanssa tuli siinä automaattisesti harrastettua. Isi on hyvä kehonrakentaja, koska se on hyvä, kun hyvät lihakset on ja vahva ja kaikki on niinku hyvä, kunto on tosi hyvä. Sitten osaa aina syödä just silleen kun pitää ne dieettiruuat ja kaikki semmoiset. Asun Lieksassa ja Lieksa on semmonen vajaan 11 000 asukkaan kaupunki täällä Pohjois-Karjalassa ja meiltähän löytyy kaikkien tuntema Koli esimerkiksi ja sitten löytyy upeat Ruunaan retkeilyalueet, Ruunaan kosket. Täällä kyllä saa rauhassa asustella, että jos ei kaipaa mitään isomman kaupungin kovaa vilskettä, niin täällä kyllä niin kuin pystyy kaiken kuitenkin tekemään, että jos ei jotakin pysty, niin sitten nopeasti pääsee kyllä jonnekin muualle tästä käymään, että ei sinällä ole paitsi jossa kuitenkaan mistään. Lieksassa semmosia hyviä puolia on juuri se, että täältä kaikki löytyy kuitenkin semmoset palvelut, mitä itse tarvii. Ja sitten tuo oma kuntosali tuossa, niin se kyllä kruunaa tämän paikan, että pystyy tekemään sitä, mitä rakastaa. Minun mielestä kehonrakennus on semmonen rauhallisten luonteiden laji. Tässä lajissa ei oikeastaan nopeasti tule mitään muuta kuin ehkä se loukkaantuminen. Että turha on kiireellä kyllä mitään niin kuin yrittää saada aikaa. Että se ehkä aika hyvin kuvannollistaa tätä hommaa, että ensin treenataan semmonen 15 vuotta. Ja sitten aloitetaan semmonen puolen vuoden mittainen kisaan valmistautuminen ja sitten kun se on vedetty, niin se itse kisasuoritus kestää noin 15 minuuttia.
Et siinä voi sitä aikajännettä vähän niin kuin miettiä, että minkälaiset luonteet ylipäätään sopii tähän kehonrakennushommaan. Ja puhun nyt tietysti koko ajan tällä tavalla, kun ollaan ilman mitään kiellettyjä aineita, että mitkä sitten yleensä nopeuttaa tuota eteenpäin menoa. Nyt on tässä tulossa mulla 5 kilpailut, että ensin osallistun tässä syyskuun 17. päivä Vantaalla järjestettäviin MM-karsintoihin. Ja tuo MM-paikka minulla jo on niin kuin Masters-puolelle olemassa kevään kisoista. Mutta haluan mennä nyt tuonne, kun Suomessa näitä harvoin näitä kisoja järjestetään ylipäätään, niin totta kai nyt kun kisoihin ollaan valmistautumassa, niin haluan käydä sitten kaikki kilpailut läpi. Eli se Vantaan kisa on ensimmäinen, sitten siitä eteenpäin onko 3 viikkoa, niin tulee SM-kilpailut yleisissä sarjoissa. Ja se on semmonen itselle semmonen välitavoite, iso välitavoite. Et siinä jos voittaisin 4. SM-kultani, niin se olisi taas semmonen juttu, mitä ei kellään muulla Suomessa ole. Että se vähän motivoi tässä SM-kisassa. Sitten heti seuraavana päivänä on Pohjoismaiden mestaruuskilpailu. Se on kanssa Lahdessa. Ja siellä sitten toivottavasti on jo kansainvälistä porukkaa ja pääsee tämmöistä erilaista kilpailua sitten kilpailemaan. Ja sitten siitä eteenpäin, niin taitaa olla 2 viikkoa, niin ilmoittauduin Ruotsiin tämmöiseen Stockholm Classickiin. Se on ihan puhtaasti rahakilpailu. Ja siellä totta kai on tavoitteet voittaa se kilpailu ja taas eri vastustajia vastaan. Ja se on semmoinen hyvä lämpäri sitten tuonne tulevia MM-kisoja varten, jotka on sitten marraskuun 3.–7. päivään. Ja MM-kisoihin totta kai on se koko ajan tässä projektissa se tavoite ja siellä sitten tuossa Games-luokassa niin olisi mahdollisuus jopa tavoitella niin kuin mitalisijoja ja sitä me pidän niin kuin ykköstavoitteena itselläni, että sieltä mahdollisesti saisi MM-mitalin sitten. Toivottavasti nyt kroppa kestää tämän projektin ajan ja pääsen sitten täysissä voimin kilpailemaan nuo kaikki kilpailut. Että yleensä tämä dieetin loppuvaihe tässä on semmoista riskialtista aikaa, että helposti jotkut tietyt paikat, esimerkiksi alaselkä ja polvet ja olkapäät on semmoiset herkät, että niissä saattaa tulla sitten semmoista kipuilua, mitkä sitten jo vaikuttaa kisasuoritukseen. Käydään nyt tässä läpi nämä kaikki päivän rutiinit ja katsotaan mitä kaikkea kuuluu kehonrakennukseen meikäläisen osalta ja miten meidän perhe elää tätä minun kisan valmistautumisaikaa. Aamupainon minä mittaan tässä vaiheessa dieettiini joka aamu. Se antaa mulle aika tärkeää infoa siitä, että onko aikataulussa ja toimiiko minun kroppa ihan normaalisti.
Nyt ruvetaan aamupalan tekoon. Se on varmasti se ateria, mitä kaikkein eniten aina päivässä odottaa. Että yön jälkeen on aina semmonen huutava nälkä ja yölläkin välillä pyörii nälässä. Että on mukava saada sitten vähän vatsan täytettä. Elikkä mustikat on tässä jo kipoossa. Sitten laitetaan siihen tästä rahka. Eli puoli purkkia tästä isosta rahkasta, 250 grammaa tulee tänne. Näin. Sitten on minun salainen ainesosa, eli tämmönen vaniljauute. Tätä pari teelusikkaa laitetaan tänne. Eli tämä on se proteiiniosuus nyt tässä minun aamupalassa. Hiilarit ja rasvat tulee sitten tuossa seuraavassa, eli tehdään puuroja. Se sitten syydään tämä rahkan jälkeen. No ja rahkaan tulee vielä pikkusen mehukeittoa ja tämä onkin sitten todella yksi lemppareistani. Ja sitten laitetaan tämä aamupuuro valmiiksi, eli noin 70 grammaa tulee tätä kaurahiutaletta tähän. Käytän ihan tavan kaurahiutaleita ja sitten sekoitan siihen tätä tummaa. Näin. Ja tämä sitten menee mikron kautta. No niin, sitten laitetaan tähän puuroon nämä sörsselit, eli suolaa tulee ihan reippaasti. Näin. Vähän sekoitellaan. Eli tässä on nyt tämä hiilari, mitä tulee. Tämä on melkeinpä ja onkin suuri hiilarimäärä, mitä tulee mulla päivässä. Tähän sitten lisätään voi. Pitäisi olla 10 grammaa. Siinä. Vähän lisää vielä. Noin. Tämä on tässä ja tässä on nyt rasvat ja hiilarit. Ja proteiinit on jo syöty. Aamupala on varmasti se päivän tärkeä ateria, että se käynnistää tuon kropan siihen normaaliin toimintaansa ja minusta on aika tärkeää, että mitä silloin aamulla syö. Että ja määrät on totta kai tärkeät, että dietillä nämä on hyvin pieniä nämä annokset, mutta monipuoliset kuitenkin. Kannattaa panostaa tähän aamiaiseen. Pistetäänpäs tästä treenikäyntiin. Elikkä aamulle mulle tulee aina yksi aerobinen. Joko minä menen työpaikalle tonne salille polkupyörällä. Sinne menee semmonen 10 minuuttia kun polkee. Tai sitten minä tuun tänne varastoon tekemään tämmösen kuntopiirit polkemisen 20 minuuttia. Ja raskaalla vastuksella
tulee suoritettua nämä. Tässä tulee semmonen hyvä syke ja saa kropaan heräilemään ja lämpimäksi. Ja minusta se on ihan sama, että polenko minä polkupyörällä tuonne töihin vai tulenko minä polkemaan tänne tätä kuntopyörää, että saman vaikutuksen saa ja mielellään minä teen nämä 6 päivää viikossa, että 1 päivä on, että en tee näitä aamupolkemisia, että tulee sen verran vaihtelua sitten tästäkin hommasta. Eli tämä pyöräily on niin kuin minun treenipäivän ensimmäinen liikuntasuoritus aina. Ja siitä lähtee sitten kaikki muu päivä toiminta käyntiin sitten. No, meidän arjessahan se kehonrakennus näkyy sillä tavalla, että syödään tietysti erilaisia ruokia. Että kyllä se on niin kuin, että me tehdään Ruokavalio on minun mielestä se tärkein yksittäinen osa-alue kilpailun valmistautumisessa. Kisa varten ne lihakset tehdään treenaamalla, mutta se itse kisakunto tehdään kyllä sitten syömällä. Ja syömällä nimenomaan oikein. Mulla on nyt, jos oikein muistan, niin 6. kisakausi nytten tällä hetkellä menossa. Minä olen vetänyt semmosen reilu 10 täyspitkää kisadiettiä tässä kisaurani aikana. Se täyspitkä tarkoittaa itsellä semmoista noin 4 kuukautta. Ja pääsääntöisesti minä syön joka päivä täysin samat ruuat, mitä nyt pikkusen pientä semmoista vaihtelua tässä tapahtuu kuitenkin. Et näiden kaikkien vuosien aikana eniten mulla on muutoksia tapahtunut tässä syömisessä ja siinä, että se on muuttunut rennommaksi. Ja minä koostan itse tämän dieettini sillä tavalla, että siinä tulee pitkin päivää kaikki tarvittavat ravintoaineet. Eli tarvitaan hiilihydraatit, jotka antaa energiaa treenaamiseen. Sitten tarvitaan proteiinit, mitkä ylläpitää sitä lihasmassaa tässä kovan dieetin aikana. Ja sitten rasvat vielä lisäksi, mitkä pitää tuon rasvan polton eli rasva-aineenvaihdunnan vauhissa ja pitää hormonitasapainon semmosena normaalina. Miten normaalina se nyt voi tässä kisadietillä pysyäkään. Usein ruokavalio osalta menee sillä tavalla, että jos ottaa normaalista ruokavaliostaan jonkun semmoisen elintarvikkeen pois, mistä saa jonkunnäköistä nautintoa, kuten joutuu nyt tässä kisadietillä tekemään, niin sitten yleensä se pitää korvata jollain muulla, mistä saa nautintoa. Ja kisadietillä ollessa ne korvaavat vaihtoehdot on kyllä hyvin rajalliset. Elikkä itellä yksi on tämmönen purkan syönti. Täältä löytyy kaikenlaisia eri makuja, mitä tulee ostettua ja katseltua kaupasta, että onko tullut joku uusi purukumi, ja niitä sitten jäystää sitten esimerkiksi jälkiruokien tilalla. Sitten toinen tämmönen
korvaava juttu itsellä, mistä jostain kumman syystä tulee nautintoa, niin on sikarin poltto. Eli ei mikään hyvä korvaaja, mutta jostain syystä siitä saa semmoisen nautinnon, mikä tulee esimerkiksi jostain korvapuustin syömisestä. Juuri samaan verrattavaa, että siinä tulee joku semmoinen mielihyvän tunne. Eli joskus ruoan päälle saattaa poltella yhden pikkusikaarin tai jopa joskus jonkun savukkeen. Että en tiedä mistä se tulee, mutta se on ainoastaan yleensä tässä dieetin aikana, että muuten ei tule tämmöistä harrastettua. Että se muuttaa jollain tapaa tätä meikäläisen normaalia käytöstä. Sitten katsotaan tuossa, kun alkaa tämä toisen aterian vääntäminen, niin minä siinä vielä kerron yhden tämmöisen jutun, millä minä niin kuin helpotan tätä syömishommaa. Eli seuraavana on vuorossa tämä minun treeniä edeltävä ateria, eli tuolla kiehuu hernemaisipaprikat ja riisit. Sitten siihen tulee 170 grammaa tätä kalkkunaa. Sitten tulee valkosipulia parikynttä. Sitten tulee tommosia Red Stripes chiliä, tommonen yksi kokonainen, mikä tuolla näkyy. Sitten minä laitan siihen sriratsaa. Ja sitten laitan vielä tämmöstä tulista poppamiehen ahjosoossia. Eli tällä tulisuudella tähän tulee nyt 3 eri chiliä tähän ruokkaan. Niin tällä just pyrkii saamaan sitä nautintoa näihin ruokkiin. Eli miten tuossa jo aiemmin sanoin, niin jollain tavalla sitä pyrkii aina tuunaamaan näitä safkoja sillä tavalla, että ne sitten maistuu ihan kunnolla. Ja tuo tulisuus on mulle se ykkösjuttu näissä dieettisafkoissa. Ja tähän ateriaan tulee myös real leipä ja päällä on tomaattia ja vähän tuommoista levitettä. Eli vähän enemmän hiilaria tulee mulla tässä ennen treeniä ja lähinnä tuo leipä on se lisää, mikä tässä nyt tulee. Et dietillä se kalorimäärä on todella tärkeä. Eli jos syödään liikaa kulutukseen nähen, niin silloin se dieetti ei etene kisoja kohti. Mutta ei voi ajatella myöskään sillä tavalla, että mitä vähemmän syödään, niin sen paremmin se dieetti etenee. Että jos syödään taas liian vähän, niin ei jakseta treenata kunnolla. Aineenvaihdunta hidastuu, mikä hidastaa rasvanpolttoa. Totta kai myös jos syödään sitten liian vähän, niin lihaskoko siinä totta kai rupeaa pienenemään pikkuhiljaa, koska kalorit on alhaalla. Niin lihasmassa on kaikki vaan haittana siinä. Keho ajattelee sen sillä tavalla ja alkaa sitten purkamaan sitä jo olemassa olevaa lihasmassaa. Ja se on tietysti se suurin pelko, mikä tässä kisadietillä on, että se isolla duunilla tehty lihasmassa niin saadaan tyrittyä ja polteltua vähemmäksi sitten tässä kisaan valmistautumisessa. Eli olennaisin juttu on totta kai tässäkin saada kaikki rasvat poltettua kropasta, mutta samalla säilytettyä kaikki lihasmassa, mitä ollaan saatu rakennettua. Et se on se kehonrakennuksen ydinajatus kaikessa tekemisessä ja tässä kisaan valmistautumisessa. Minä olen oppinut tässä, nyt kuten sanoin, niin sitä rentoutta tämän ruokavalion osalta. Eli aiemmin se oli sitä, että mä ihan säntilleen söin semmoset määrät, kun minä olin
kirjoittanut minun dieettiin. Niissä ei tullut varmaan grammankaan heittoja millään tavalla ja mitään lisää juttuja, esimerkiksi purukumin syöntiä tai mehukeiton ottoa tai joskus jotain Pepsi Maxin juomista, niin en voinut kuvitellakaan, että olisin uskaltanut tehdä kisadietillä. Ja nykyisin minä kuitenkin osaan tulkita kropan viestejä sillä tavalla, että mä tiedän mitä se tarvii ja jos joskus joku päivä tarvii syödä enemmän, niin minä sitten rohkeasti syön enemmän. Jos tuntuu, että on varaa ottaa vähän vähennystä jostain ruuasta, niin minä vähennän. Ja tosissaan tämä on ihan täysin tullut vain kokemuksen kautta, että muuten ei uskaltaisi tämmöistä vaihtelua sitten tehdä, että nyt kaikki kuitenkin sujuu silleen rennosti ja pääasia, että on mahdollisimman hyvä olo ja energia riittää just kaikkeen, mihin sen tarviikin riittävän. Ja se on tosi tärkeää tässä, että sitten myös siellä kisalavalla näyttää niin hyvältä kuin on mahdollista näyttää. Että turhaa kärsimystä pitää dieetillä välttää ja se on minusta se tärkein juttu nyt tässä vaiheessa. Elikkä tällaiselta näyttää sitten tämä kakkosateria. Juon nyt tuossa Pepsi Maxia vähäsen. Tuo yksi pullo yleensä, tuo pikkupullo riittää mulle päivässä, jos niinkään paljon. Että tämmönen hyvän makuinen tulinen risotto ja sillä sitten jaksaa treenata. Eli mulla työt alkaa nyt tuossa kello 13 ja siinä minä välittömästi aloitan ton treenin ja katsotaan mitä siellä salilla sitten tapahtuu ja minkälaista tuo treenaaminen on dietillä tässä vaiheessa. Tuukka on tullut luonteelta ehkä enemmän isään kuin äiti. No ihan varmasti on tullut enempi isään. Se on suora kopio isästä. Se on luonteeltaan rauhallinen, tarkka, perusteellinen, määrätietoinen. Sitkeä. Siinäpä niitä tuli. Semmoinen uupumaton ahertaja, ahkera ja kaikin puolin tunnollinen ja tunnollinen ja kunnollinen varmaankin. Ihan niin kuin tuo isäkki. No minun arvio siihen, minkä takia Tuukka päätyi kehonrakentajaksi, on semmoinen, että silloin keskenkasvuisena poikasena, kun se tuolla kellarin Body Centerissä rupesi treenaamaan, niin yksi suuri idoli oli varmaankin, näin minä sen olettaisin, että oli Arnold Schwarzenegger. Ja niitä kuvia oli tuolla seinillä ja sitten oli semmoisia alkolehtiä, missä oli kehonrakentajien kuvia ja Arskahan siellä pojotti aika monessa kuvassa sitten. Ja varmaan sitten se kehitys, kun näki, että miten oma keho alkaa kehittyä ja muuttua sen treenaamisen myötä, niin se varmaan sitten suuntasi sinne kehonrakennuksen suuntaan sitä miehen mieltä. Ja tulihan siitä sitten Vilhostakin Arnold loppujen lopuksi, niin kyllä se minusta vähän sinne Iso-Arskan suuntaan veikkaa se kehonrakennuspuoli. Ei lisättävää. Minulle on ollut yllätys, että tuossa kehonrakennuksessa kuitenkin ollaan esiintymässä lavalla yleisölle ja joskus aikoinaan tuntui, että Tuukka on ehkä liian ujo siihen hommaan, mutta se on kuitenkin ollut lavalla tosi luonteva ja jopa näyttää, että on nauttinut siitä. Ja minä muistan aina sen, kun Tuukka sanoi minulle, kun katsottiin yhdessä jotakin kehonrakennuskilpailuja ja
minä totesin siihen vaan, että hyi, minkä näköisiä nuo on. Niin Tuukka on jälkeenpäin sanonut mulle sitten, kun itse jo kilpaili, silloin hän ei tietenkään vielä ollut lähelläkään sitä kilpailutilannetta itse, niin Tuukka sanoi mulle, että äiti, sinä et usko, miten pahalta minusta tuntui, kun sinä sanoit, että hyi, miten pahan näköisiä nuo on. Mutta mielipide on minullakin muuttunut siitä, että nyt on ollut äärimmäisen mielenkiintoista ja mukavaa ja omaa elämää rikastuttavaakin seurata tuota Tuukan kilpaurheilijaelämää ja sitä sinnikästä treenaamista ja pyyteetöntä työtä, mitä hän on laji eteen ja oman kuntonsa eteen tehnyt. Että ollut rikasta aikaa meille vanhemmillekin. No niin, tervetuloa TH-gymille tänne Lieksaan ja täällä minä nyt treenaan 6 päivänä viikossa ja voin kyllä sanoa, että tämmöiseksi pikkukaupungin kuntosaliksi niin on erittäin hyvin varusteltu sali tämä, että täällä kyllä pystyy treenaamaan täysin ihan kuin missä muualla isommassakin kaupungissa, että tosi vähän mitään täältä puuttuu, että on kehittänyt tätä sallia sillä tavalla, että täältä löytyy kyllä kaikki tarvittavaa, eli on iso käsipaino-osasto ja sitten tältä puolelta löytyy selkä- ja olkapäälaitteita ja sitten löytyy massiiviset Smith-telineet löytyy tästä ja on voimanostopaikat tässä näin, että pystyy kyykkäämään raskaat kyykyt ja maastavedot. Ja sitten täällä päin niin löytyy oikeastaan kaikki jalkalaitteet ja penkkipunneruspenkit, että tämän näköisessä ympäristössä minä nyt treenailen ja olen erittäin tyytyväinen tähän nyt, että missä olosuhteissa pystyy harjoittelemaan. Kehonrakennuksessa tämä treenaaminen jaetaan aina kilpailun valmistavaan kauteen ja sitten harjoituskauteen. Eli tässä kilpailun valmistavalla kaudella niin tarkoitus on polttaa kehosta kaikki rasva pois, eli se on se harjoittelun tarkoitus. Sitten siinä kehityskaudella, harjoittelukaudella niin on tarkoitus kasvattaa lihasmassaa. Ja tämä ero on todella tärkeä tajuta, että dietillä harjoittelun pitää olla semmoista tasapainoilua tuon ravinnon riittävyyden ja levon määrän ja sitten harjoituksen kovuuden kanssa. Eli se kokonaisuuden hallinta siinä on ihan ratkaisevassa roolissa, että saadaan se rasva palaamaan. Eli harjoitella ei todellakaan pidä liian kovasti. Itse esimerkiksi jätän kaikki erikoistekniikat tällä salilla pois dieetin aikana, että harjoittelussa ainoastaan sen verran tehdään työtä, että se lihasmassa säilyy. Sitten taas kehityskaudella, niin silloin pitää aina mennä yli rajojen näissä treeneissä, eli puskea sarjat yli ja käyttää kaiken näköisiä erikoistekniikoita, että saadaan keho pois siltä sopeutumisalueelta ja vahvistumaan edelleen. Nyt kun tässä ollaan dietillä, niin harjoittelu on sellaista, että minä aloitan aina treenin semmoisella raskaalla liikkeellä, missä mä teen 3 lyhyttä sarjaa ja se on joka lihasryhmälle tällä tavalla. Eli
yksi liike, missä tehdään raskailla painoilla lyhyet sarjat. Boxes, boxes, I cannot fit in the boxes. Stop it, quitting was never an option. Exhausted, this passion is never exhausted. And you cannot stop it, nah, you cannot stop it. I had to switch up the flow, show you the way that it go. God is good, but his life is hard. But it gets better when you grind it smart. I'm just really trying to leave a mark. We tired of being who they say we are. That's the baton, we gon' take it far. Always been real, we don't fake it all. Tired of 9 to 5, just making nothing survive. Only living on the weekends. You really thinking that's why I'm alive? Busting out the scenes, time to live my dreams, do the things deep inside of me. This life it continues with fighting me, but I don't have quitting inside of me. I will not jump in these vices they throwing me. Talking to God and there's so much he's showing me, shaping me, growing me, taking me sowing seeds. A growing tree, y'all get a load of me. Yeah, don't let them slow on me. I get the bag like a grocery. I'm on my grind like I'm supposed to be, and I do not care if you notice me. Boxes, I cannot fit in the boxes. Stop it, quitting was never an option. Exhausted, this passion is never exhausted. And you cannot stop it, nah, you cannot stop it. This isn't a robbery, hands in the sky if you got a dream. Learn nothing was blocking me. I was the problem, the only one stopping me. I didn't like it, I had to refocus. Now I'm devoted, I know what I'm... Sitten sen perään tulee pari liikettä, missä on pienemmät painot ja pidemmät sarjat. Ja se yleensä riittää siihen, että se lihasmassa säilyy tässä kovan dieetin aikana. Eiköhän ruveta nyt treenaamaan tässä ja katsotaan vähän, että minkälaisella intensiteetillä ja minkälaisella tyylillä tätä hommaa on nyt tehty 27 vuotta. Sitten pitää ruveta reenaamaan. Controlling emotions, I'm owning the moment. In order to get it, see, you gotta want it. This type of flow make a living break. Confessions over these 808s. Don't sleep on the key, better stay away. I mean, for heaven's sake, I'ma be the best. Came from the endless, lane with the games, bitch with the chest. Beating on my chest, trying to get my rest. Watch me while I flex. Every win is a blessing, and every L is a lesson. So when I run into rejection, I know it's only redirection. I see the blessings right beside me. The chances of quitting are likely. I do it like I'm in my Nikes. Don't make excuses, they never excite me. Boxes, I cannot fit in the boxes. Stop it, quitting was never an option. Exhausted, this passion is never exhausted. And you cannot stop it, nah, you cannot stop it. Quitting was never an option. Boxes, I cannot fit in the boxes. Stop it, quitting was never an option. Exhausted, this passion is never exhausted. And you cannot stop it, nah, you cannot stop it. I had to switch up the flow, show you the way that it go. God is good, but his life is hard. But it gets better when you grind it smart. I'm just really trying to leave a mark. We tired of being who they say we are. That's the baton, we gon' take it far. Always been real, we don't fake it all. Tired of 9 to 5, just making nothing survive. Only living on the weekends. You really thinking that's why I'm alive? Busting out the scenes, time to live my dreams, do the things deep inside of me. This life it continues with fighting me, but I don't have quitting inside of me. I will not jump in these vices they throwing me. Talking to God and there's so much he's showing me, shaping me, growing me, taking me sowing seeds. A growing tree, y'all get a load of me. Yeah, don't let them slow on me. I get the bag like a grocery. I'm on my grind like I'm supposed to be, and I do not care if you notice me. Boxes. Ja yleensä harjoituksessa tulee 2 eri lihasryhmää, eli yhteensä 6-7 liikettä kaikkineen treenissä. Ja treeni on kestänyt mulla nyt lämmittelyineen niin aina suunnilleen 2 tuntia, että
siinä saa tehtyä sitten kunnolla kaikki mitä niin kuin pitääkin. Nyt sitten näkyy, että milläkä tavalla kroppa on tässä muuttunut tämän kaiken treenaamisen ansiosta. Treenaaminenhan aina aiheuttaa stressiä kehossa ja mitä kovempaa treenataan, niin sitä enemmän sitä stressiä tulee. Ja stressi on kaikkein pahin vihollinen tuolle rasvanpoltolle, eli sen takia se ylitreenaaminen on huonosta, kun valmistaudutaan kilpailuun, että pitäisi koko ajan saada pidettyä semmonen kuitenkin hyvä olo tuossa kropassa, että heti jos leposyke on ylhäällä, niin sitten on ylirasittuneessa tilassa ja sitten ei kyllä rasva palaa enää. Että just tässä treenaamisessa itselle on ollut aina iso juttu se loukkaantumisten välttäminen, että minä olen ajatellut sen sillä tavalla, että jos minä vammautan itteni vaikka 3 kuukauden ajaksi, niin se on 3 kuukautta pois sitten minun lihasten kehitykseltä. Eli pitää todella tarkkaan kuunnella omaa kroppaansa ja heti jos tuntuu lihaksissa siltä, että on liikaa rasittunut, niin sitten ei pidä tehdä yhtä toistoa enää. Että minäkin olen treenannut 27 vuotta ja minä olen 2 ihan pientä loukkaantumista saanut. Toinen tässä rintalastassa ja sitten toinen tässä oikeassa hauiksen kiinnityskohdassa. Ja voi sanoa, että noita vammoja en olisi voinut välttää oikeastaan mitenkään. Että molemmat tuli ihan yllättäen ja varoittelematta, että yhtäkkiä vaan kesken pidemmän sarjan tapahtui semmoisia napsauksia, mutta tässä, että on pysynyt ja pitänyt näin pitkä ura jo saanut aikaan, niin kyllä se oman kropan kuulostelu on ollut se ykkösjuttu, että ei pidä ylirasittaa, varsinkaan dieetillä, että pysyy sitten ehjänä. Salitreenin päälle minä teen aina 15-20 minuuttia joko tällä soutulaitteella, cross-trainerilla tai porraskoneella. Salitreenin jälkeen aina nuo glykogeenivarastot on kaikkein tyhjimmillä ja silloin otollisinta aikaa tehdä tämä lyhyt aerobinen, että tämä nyt aika pitkälti ottaa kaiken energian tuolta rasvavarastoista, että semmonen lyhyt ja ytimekäs aerobinen tähän loppuun, niin tällä on huomattava merkitys tuossa rasvanpoltossa. Et rasvanpoltolle on tosi tärkeää se, että vähän väliä pitkin päivää niin tulee semmoista kroppaa virkistävää liikuntaa. Eli mullakin tulee nyt tosissaan se aamun lyhyt aerobinen, sitten tulee tämä salitreeni, salitreenin päälle tulee tämä lyhyt aerobinen ja illalla tulee vielä iltalenkki. Eli pitkin päivää tulee näitä sykkeenostatuksia, mitkä ylläpitää sitä rasvanpolttoa. Yöaika on sitten sitä täyttä lepoaikaa itselle ja silloin pitäisi saada tilanne tasattua ja että seuraavaan aamuun sitten jaksaa taas ruveta liikkumaan. Että hyvin pitkälti tämäkin kehonrakennus ja fitnessurheilu on sitä ihan normaalia liikuntaa, pois lukien sitten nämä raskaat puntit, mitä ei kaikki ihmiset tee. Että muuten semmoista hyötyliikuntaa ja sitten tämmöistä kevyyttä aerobista. Sillä se kisakunto sitten tulee. Et harjoituskaudella sitten nämä tämmöiset ylimääräiset liikunnat on mulla itselläni vähemmässä, että silloin
teen vaan verryttelyksi yleensä näitä ja jonkun kerran sitten jotain pieniä lenkkeilyitä, että ylläpitää tuota aerobista kuntoa. Tässä heti treenin jälkeen minä aina syön tämän välipalaa, että tuossa treenin aikana tosiaan niin juon vaan proteiini-hiilihydraattijuomaa, että ylipäätään jaksaa kunnolla tehdä nuo sarjat. Ja siinä ei tule sen kummempaa. Ennen treeniä otan kreatiinia 5 grammaa, muita lisäravinteita en käytä ollenkaan, varsinaisesti urheiluravinteita. Eli tähän välipallaan tulee purkki rahkaa, sitten tulee banaani 1 kappale, pari porkkanaa ja sitten minä juon tämmöstä kofeiinitonta kahvia. Jostain syystä niin nukun paljon paremmin, kun tässä iltapäivän puolella vaihan tähän kofeiinittomaan kahviin. Että käytän nyt sitä, koska on niin hyvin tullut nukuttua. Joo. Eli nämä välipalan rasvat minä otan sitten tuossa seuraavalla aterialla. Eli jos en nyt ota rypsiöljyä tästä lusikalla, niin sitten minä otan tonnikalan öljyssä seuraavalla aterialla, että siinä tulee ne öljyt. Et rasvat kaikki minun päivän aterioilla, niin ne tulee ulkopuolisista lähteistä, eli joko käytän voita tai sitten rypsiöljyä tai sitten se öljy on siinä tonnikalassa, mistä minä tarkkaan tiedän minkä verran siinä on sitä rasvaa. Muuten käytän lähinnä niin täysin rasvattomia tuotteita. Minulle on paljon helpompi tällä tavalla, että myös saan tarkkaan säädeltyä rasvan määrää. Ja sitten minun on helpompi myös sitä lisätä. Vähentää minun ei sitä koskaan dietillä tarvi, että on tosi rasvattomalla tai vähän rasvasella ruokavaliolla aina dietannut ja se toimii mulle tosi hyvin ja en oikein näe semmoista tarvetta käyttää enemmän rasvaa, että ennen mä käytän enemmän hiilihydraatteja ja se toimii tosi hyvin, se pitää tuon moottorin käynnissä ja jaksan tosi hyvin treenata vielä kuitenkin. Tuo drinkki tuossa treeni aikana helpottaa tosi paljon sitä, että saa noista sarjoista kaiken irti tällä salilla. Et en ole koskaan ollut mikään kova lisäravinteiden käyttäjä. Minun mielestä se ei niin paljon ole itsellä vaikuttanut mihinkään, koska on tykännyt syödä ihan normaali ruokaa paljon ja kalorit pyörii normaalisti mulla aina kuitenkin siellä 4 tonnin ennemmin päälle kuin alle. Että siihen saa kyllä syödä ja tykkään syömisestä ja vähemmän siitä lisäravinteiden käyttämisestä ja kaikki tommoset eksoottiset lisäravinteet niin on ennemmin kyllä minun mielestä markkinamiesten puhetta, että en koe hyötyväni niistä niin paljon, että niihin rahoja niin laittaisin. Ja tästäpä sitten lähdetään kotia päin ja muihin hommiin. Tuukka on hyvä kehonrakentaja. Se on perehtynyt perusteellisesti siihen aiheeseen ja asettanut tavoitteet ja määrätietoisesti mennyt kohti tavoitteita. Se sinnikkyys on varmasti yksi semmoinen Tuukalle leimaa antava tekijä, että Tuukka on erittäin sinnikäs ja kun minkä päättää, että tämän teen, niin sittenpä sitä mennään varmaan vaikka läpi harmaan kiveen, että semmoinen päättäväisyys ja
työtä pelkäämättömyys on semmoinen, joka varmasti on siihen vaikuttanut paljon, että menestystä on tullut noinkin paljon niin kuin on tullut ja toivottavasti tulee vastakin. No niin, nyt on treeni treenattu ja sitten on tämä seuraava aterian vuoro tässä kotona. Tämä on kaikkein yksinkertaisin näistä minun ruuista, eli riisikakkuja tulee tähän. Tähän tulee 6 kappaletta näitä. Yleensä laittelen tähän näin valmiiksi nämä ja sitten tonnikallaa öljyssä tulee tämä purkki tähän, purkillinen, niin näille riisikakuille. Minä tykkään, että tämä on tämmönen helppo ateria. Tämä oikeasti pystyy syömään matkan päällä tai ihan oikeastaan missä vaan tämä ateria. Että tonnikalat voi syödä suoraan purkista ja sitten nuo riisikakut voi mutustella sitten erikseen. Eli tasaisesti suunnilleen on laittanut näille kaikille riisikakuille nämä tonnikalat. Puolet totta kai menee pöydälle, mutta ne saa aina täältä otettua. Silloin yleensä tiedätte, että on dietillä, kun pelkkä tommonen riisikakku maistuu makkeelta tai tavallinen riisi maistuu makkeelta, että sitä maistaa sen sokerin. Sitten päälle tulee vielä sipulia. Näistäkin menee nyt puolet tuohon pöydälle, mutta nämä minä nyt tästä laittelen suuhun samalla ja paprikaa sitten tulee vielä tähän päälle näin ja sitten tulee vielä srirachas soosi tähän vähän tulisuutta, niin olen laittanut vähän tähän riisikakulle ja siinä on nyt minun seuraava ateria ja tästäpä lähdetään ottamaan tätä. Eli maultaankin on tosi hyvä tämä ruoka, että vaikka on yksinkertainen, niin on tosi hyvä. Ja tämä kun on syöty, niin sitten lähdetään tekemään nuo poseerausharjoitukset tuohon salille ja niistä sitten kerron seuraavaksi. No niin, nyt päästään itse asiaan, eli tähän mikä tekee tästä lajista kehonrakennuksen, eli ja kilpailutasolla tapahtuman lajiin, eli tämä poseeraaminen ja tämä erottaa kaiken normaalista kuntoilusta tämän homma, eli tässä on suuri osa on tätä esiintymistä ja sitten kilpailusuoritus on kokonaan poseeraamista. Elikkä pääosinhan minun mielestä ainakin tämä kehonrakennus on sitä, että ihmiskehosta tehdään taideteos, eli kaiken pitää näyttää niin kuin hyvältä. Eli tärkeitä asioita niin on se just, että keho on esteettisen näköinen ja rasvaton ja nyt voidaan vähän katsoa sitten näitä tärkeitä juttuja tässä kehonrakennuksessa. Eli rakennehan kehonrakennuksessa on se tärkein juttu, eli tästä keskeltä
pitää olla kapea. Eli vyötärön pitää olla kapea. Ja sitten täältä ylhäältä hartialinjasta niin pitää olla mahdollisimman leveä. Sitten jalkojen osalta niin täällä alhaalla pitää kaareutua reidet täältä sivulta sopivasti. Lihasten pitää olla malliltaan pyöreät. Eli ne treenataan sillä tavalla, että tulee pyöreitä muotoja. Sitten pitäisi olla semmonen sopiva suhta tuossa alaraajojen pituudessa ja ylävartalon pituudessa sitten, että näyttää niin kuin kokonaisuus semmoiselta esteettiseltä. Ja kaiken näköiset linjakkuus on tärkeää tässä kehon rakentamisessa. Elikkä ei ole samaa, ollaanko me esimerkiksi tällä tavalla, että toinen käsi on täällä alhaalla ja toinen on samalla tavalla täällä alhaalla, vaan se toinen käsikin pitää nostaa samalle linjalle, että saadaan niinku tämmösiä suoria linjoja näihin poseerauksiin. Elikkä helpottaa paljon näitä asentojen ottamisia se, että on nämä suorat linjat ja nämä ei tule niinku ilman harjoittelua. Elikkä olkavarret on samassa linjassa, näin. Elikkä itselle semmosia vahvoja pointtia, mistä minut erottaa muista kilpailijoista, on esimerkiksi tämä olkapäitten säikkeiden erottuvuus. Elikkä tätä näkee niinku tosi harvalla kilpailijalla oikeesti tämmöstä, että siellä on se kova erottuvuus tuolla hartiassa. Sitten jaloissa, et jos minä poseeraan, niin ei ole sama onko se jalka tällä tavalla vai onko se tästä jännittyneenä. Eli täältä pitää tulla esiin kaikki lihakset ja lihassyyt. Tästä erottaa sen hyvän kunnon, että onko keho rasvaton vai ei. Samalla tavalla täällä sisällä, niin täältä pitää erottua tästä pisaran muotoisesta lihaksesta nämä lihaksen syyt tuolta, että ei riitä, että se lihas on tästä näin piirtynyt tällä tavalla nämä reunat, vaan sieltä pitää myös piirtyä sitten nämä niin sanotut uraat. Ja sitten tästä ulommasta reisilihaksesta, niin kun sitä jännittää, niin täältä pitää tulla kans nämä uraat esille. Eli tuossa näkyy nuo poikittaiset uraat tolla tavalla. Sitten semmosia juttuja, mitkä erottaa kanssa kisakuntoa, on se, että vatsojen nämä palat pitäisi kaikki erottua tänne alas asti. Eli monilla tämä alavatsa jää pehmeämmäksi kuin tämä yläpuoli. Eli iho pitäisi saada täältä ihan ohkaiseksi. Eli minulla on vielä kunto on pikkusen vajaa tässä vaiheessa. Eli täältä pikkusen saa kiinni tätä nahkaa tällä tavalla. Se ei ole joka puolelta yhtä ohut. Ja rinnasta pitää kans näkyä nämä kaikki syyt. Siitä erottaa sitä hyvää kisakuntoa. Sitten selkäpuoli on yleensä mikä viimeisenä tiukkenee, niin on täältä alaselän ja pakaroiden osalta. Eli täältä pitäisi nämä latsien kiinnityskohdat pitäisi saada erottumaan tuolta
silloin on kunnolla kisaa kunnossa myös tuolta takkaa. Eli kroppa pitää olla rasvaton ihan joka paikasta, joka puolelta, että on se kunnollinen kisakunto sitten. Ja minä yleensä aloitan nämä itse vapaa-ohjelman ja esiintymisen ja poseerauksien harjoittelut vasta tuossa 3 viikkoa ennen kilpailuita, koska silloin mä näen ihan tarkalleen, että minkälaiset erottuvuudet mulla on missäkin asennossa, ja minä pystyn pikkutarkasti miettimään sitten niitä asentoja, mitä mä teen. Ja otetaan nyt tässä nämä kehonrakennuksen pakolliset asennot kerran läpi. Eli ensimmäinen pakollinen poseeraus on tuplahauikset edestä. Sitten tulee leveä selkä edestä. Rinta sivuulta. Yksi vahvimpia poseerauksia. Sitten on tuplahauikset takaa. Leveä selkä takaa. Ojentaja poseeraus. Ja sitten on vatsa ja reisi. Näin. Ennen näitä on vielä sitten anatomiset asennot. Eli kantapäät suunnilleen yhdessä ja ollaan ryhdikkäässä asennossa, missä tuomarit arvioi sitten henkilön rakennetta. Edestä, sitten takaa, ei kun sivulta siis, anteeksi, ja takaa. Ja toinen sivu. Näin. Ja jos on tiukka kilpailu, niin poseeraus ratkaisee sitten monesti aika paljon, että tasaväkiset kilpailijat saadaan erotettua toisistaan jopa sillä esiintymisellä. Eli semmonen ryhdikäs hyvä esitys ja mielellä iloisuus pitäisi näkyä siitä hommasta, että se ei ole pelkkää kärsimystä. Se poseeraaminen.
lähdetäänhän käymään sitten tuossa pikkukaupassa, niin kuin meidän poika tappaa sanoo. Eli tästä Partalanmäen lähikaupasta saa kyllä hyvin melkeinpä kaikki dieettiruuat, mitä minä tarviin. Ja sijaintina on loistava ja tosi hyvin saan sitten, jos täältä jotakin puuttuu, niin myös sitten saan nekin. No niin, tästä heti kasvishyllylle päästään suoraan. Nyt en tiedä tarviiko muuta kuin no omenoita voisi ottaa illaksi. Jos sattuu se kovaa nälkä olemaan, niin nyt sattuukin olemaan ihan uusia hyviä omenoita täällä, niin tärätellään niitä. Noin. Sitten tässä on hyvä esimerkki, että aiemmin täältä ei löytynyt tätä reaalileipää, mutta tästä kun henkilökunnalle sanoin, niin nyttenpä täältä löytyykin, ja tämä niin kuin ratkaisi hyvin pitkälti sitä, että minä tämän kaupan palveluita käytän ahkerasti, että reaalit otetaan. Ja sitten täältä löytyy riisikakut, niitä tarviin. Sitten kylmä yllystä täältä silloin tällöin tuon rahkan tilalla niin tulee syöttyä proteiinivanukas, niin otetaan semmonen vaihtelun vuoksi ja rahkoja sitten pari purkkiä. Maitoa meillä menee aina kotona muillakin, niin otetaan tämä kiintiömaito. Ja sitten tonnikallaa öljyssä pari purkkia. Muutapa tässä nyt ei tainnut tältä osiolta ollakaan. Yes. Ja pakasten valikoimathan täällä on kanssa hyvät, että tulee tuohon risottoon tulee käytettyä tätä hernemaissipaprikaa. Se taitaa olla aika vähissä, niin otetaan sellainen. Moi! Päästään taas seuraaviin kilpailuihin asti tästä. Ilman evästä pari. Ei. 15 ja 20. Jep. Hyvä, kiitti. Ja pikkupussi on aina ystävä. Sillä pärjää. No niin, sitten lähdetäänkin iltalenkille tästä. Minulla tulee lähes päivittäin näitä kävelylenkkejä. Lenkkeilyt minä teen yleensä illalla. Suuri osa niistä ei ole mitään rasvan polttoa, vaan tarkoituksena on päästä tuosta kämpän sisältä poikkeen ja saapi semmoista omaa aikaa. Minä aika paljon käyn tässä lenkeillä niin läpi tuota kisatilannetta ja mietin esimerkiksi vapaa-ohjelmaa sillä tavalla päässä, niin käyn läpi sitä ja että se varmasti tulee sitten automaattisesti siellä lavalla sitten. Ja
nämä kävelylenkkeilyt on lähinnä semmoista ajatusten selvittelyä ja pääsee tuolta hälystä poikkeen. Ja sitten jos lenkillä poltetaan rasvaa, niin mulla selvästi sykkeet kasvaa ja vauhti lisääntyy ja sitten yritän tehdä aika paljon enemmän sitä työtä lihaksilla. Lenkit kestää mulla yleensä semmoisen 20 minuuttia ja sitten pitemmät rasvanpolttolenkit, niin ne saattaa olla vajaan tunnin mittaisia sitten ja silloin tulee juoksua ja hölkkää samassa. Tässä vaiheessa kisavalmisteluun mulla jo on syke sen verran alhainen, että pitää ihan kunnolla boostata sitä. Fiilishän on ihan paras, kun pääsee tuolta lenkiltä sitten kotiin ja yleensä pääsee sitten suoraan siitä syömään iltapalaa ja valmistautumaan sitten nukkumaan, että kyllä ainakin itse tykkään, että ei tarvitse koko ajan olla tuolla 4 seinän sisällä ja pystyy sitten rauhoittumaan tälläkin tavalla tässä kaiken kiireen ohessa. Kyllä tää on niinku semmoista mielenravintoa tämä kaikki muu liikunta sitten tuohon puntin lisäksi, että hyvin monipuolisesti kannattaa kyllä tehdä kaiken näköistä. Totta kai oma energian riittävyydessä, mutta näillä ei pidä itteensä väsyttää, vaan lähinnä sitä, että ne antaa lisää virtaa sitten sen kautta, että pystyy rauhoittumaan. Iltapala on mulla semmonen poikkeuksellinen, koska silloin minä en syö juurikaan hiilihydraattia ollenkaan, että 2 porkkanaa on aina hiilarin lähteet, mitä mulla on, ja muuten on sitten proteiinia ja rasvaa, eli tähän tulee 1 paistettu kananmuna tähän iltapalalle. Ja sitten mä silppuun tämmösen 1 kalkkunaleikkeen siivun tähän munakkaaseen. Näin. Ja mausteeksi tulee totta kai suola, reilu. Sitten mulla on iltapallaan niin kuuluu vielä tämä samanlainen rahkasetti, mikä oli tuossa aamulla, eli mustikoita ja rahkaa ja mehukeittoa. Sitten jos oikein on kova nälkä, niin saatan syödä 1 omena illalla, mutta tosissaan mulla toimii hyvin tämmönen proteiinirasvapitoinen iltapala, että se on ollut mulla aina samanlainen ja lähes joka dietillä, ja aamulla sitten herää sille hyvävointisena ja on mukava päästä tankkaamaan vähän hiilaria aamulla. Et tämmönen on tämä illan kuvio. No niin, tuossa olette nyt päässyt seuraamaan
kisavalmistelun yhtä päivää ja siinä näkyy, että hyvin paljon puhun ruuasta ja puhun sitten tuosta treenaamisesta mutta pakko kyllä myöntää, että sitä se on tässä vaiheessa, että juurikaan muuta ei elämän mahu tässä, että totta kai perus tuommoiset arjen rutiinit, esimerkiksi pojan kouluun lähettämiset ja muut yhdessä puolison kanssa, niin onhan ne nyt pakko hoitaa ja hyvin ne tulee hoidettua, mutta kaikki semmonen ylimääräinen on niin sanotusti omassa kuplassaan tässä vaiheessa kisaan valmistautumista ja välillä hyvin syvissäkin vesissä, että se ympäriltä tuleva turva ja tuki on niin kuin äärimmäisen tärkeää. Että pitää kuunnella muiden kommentteja ja sitten jos tässä lajin parissa joku antaa palautetta, niin on hölmöyttä olla kuuntelematta sitä, että hyvin tarkkaan kannattaa kuunnella, jos haluaa paremmaksi kilpailijaksi, niin ihan kaikki palaute ja sitten oppii siitä, että tulee sitten paremmaksi. Ja minä en millään tavalla halua, että kukaan muu kärsisi tästä minun kilpailumisesta esimerkiksi, mutta kyllä voin sanoa, että on varmasti vaikeaa lähimmillä ihmisillä tuossa ympärillä, että ihan täysin ymmärtää, jos heilläkin on niin kuin hankalaa. Sitä se ei pitäisi olla missään nimessä, mutta se on vähän tämän lajin henki. Ja hyvin tarkkaan pitää kyllä nyt miettiä, että tulenko minä enää tämän kauden jälkeen kilpailemaan ollenkaan, että sais pidettyä kaiken muun elämän sitten läjäässä. Aika komeet maisemat on täällä Lieksassa meillä. Ja on tosissaan ollut koko kilpaurheiluuran ja koko elämäni ihan täysin luomuurheilija, eli ei minkäännäköisiä kiellettyjä aineita ole koskaan ollut käytössä. Ja minusta se on siinä niinku se paras juttu, että minä haluan nähdä, mihin minun omasta kropasta on ja mihin minä pystyn pääsemään luonnollisin keinoin. Minä en halua testata jotain aineen vaikutusta, että miten hyvin joku aine toimii minun kehossa, vaan se, että minun oma työnteko ja oma treenaaminen, niin sen pitää riittää siihen, mihin mulla niinku on mahdollisuudet, että en voi edes kuvitella silleen, että minä ottaisin jotain doping-ainetta ja sitten pärjäisin sen avulla. Se ei oikein mahu minun niin kuin ajatusmaailmaan, että tavallaan eri koktaileilla mennään kilpailemaan ja katsotaan, kellä on ollut parhaat ja se viepi melkein sen kaiken sitten, mistä on niin kuin tavallaan, mikä antaa sen kisakunnon, niin se tulee sieltä aineiden avulla, että
minä taas haluan, niin kuin, että se on minun oman työn kautta ja oman genetiikan kautta. Et minä arvostan kehonrakennuksessa sitä, että siinä on niin kuin se omistautuneisuus on siinä hommassa mukana. Ja sitä jaksaa niin kuin pitkän aikaa. Et monet luulee varsinkin nykypäivinä, että heistä kaikista on johonkin fitnessurheiluun tai kehonrakennukseen, mutta ihan yhtä lailla kaikista ei ole esimerkiksi pituushyppyyn tai keihäheittoon ynnä muihin valtalajeihin. Ei ole tästäkään fitnessurheilusta, että vaatii tietynlaista luonnetta, vaatii aina vaan parempaa genetiikkaa, mitä paremmalle tasolle tavallaan mennään. Että ehdottomasti itselläni tuo genetiikka on se ykkösjuttu, minkä takia mulla on mahdollisuudet pärjätä kansainvälisissä kisoissa. Et ilman sitä omaa genetiikkaa, lihasmallia, erottuvuutta, rakennetta, mulla ei olisi mitään saumaa niin kuin näillä lihasmassoilla pärjätä tuolla esimerkiksi MM-kilpailussa tai EM-kilpailussa. Edes näissä niin kuin puhtaiden urheilijoiden lajeissa. Ja minä olen tämän kehonrakennuksen valinnut urheilulajikseni, koska minä näen, että minun luonteella, tämmöisellä rauhallisuudella ja pitkäjänteisyydellä, järkevyydellä, mulla on mahdollista siitä kropastani ulos mitata se kaikki, mitä siitä on niinku irti lähtemässä. Ja se on se juttu, niin kun, mikä mulla pitää tässä hommassa olla koko ajan mukana, että mulla on se ajatus siinä tekemisessä ja se eteenpäin meno tässä urheilussa, että joka kilpailuihin minä valmistaudun yhtä huolellisesti ja samalla tavalla ja minä en pysty kuvittelemaankaan, että minä tekisin jotain niin kuin puolivaloilla sitten kun on kilpailujen aika, että kyllä niin kuin kaikki aina annetaan ja nyt mennään steppi kerrallaan tästä eteenpäin ja MM-kilpailut marraskuussa ja siellä on sitten se huippuhetki, mistä minä nautin kaikkein eniten ja tästä kilpailemisesta minä saan niin hyvät fiilikset aina, että mistään muusta oikeastaan ei pysty samanlaista saamaan. Että totta kai siinäkin on semmonen juttu sitten, mikä innostaa tähän kilpailuun. Että tämän näköistä on tämä kehonrakentaja-arki täällä Itä-Suomessa ja hyvin kauan tätä ollaan tehty ja alkaa olla siinä rajoilla. Sen takia minä halusin tehdä tämän dokumentin, että mulla jäisi joku kunnollinen muisto tästä viimeisistä näistä urheiluvuosista, että pystyy sitten katselemaan itsekin, että mihin sitä on yltänyt ja mitä se on vaatinut. Kiitoksia kaikille, jos jaksoitte tänne asti katsoa ja tulkaahan katsomaan kisoja ja toivotaan, että kaikki menee niin kuin pitää. Ja siinä päivän toinen voittaja. Antaa raikkaat aplodit.
Heikkinen, Team Physio Nelson Lieksa. Kiitoksia.